Mitä sanot? Onko se nyt vähän liioittelua? Mä ostin nopeamman, mitä mä tähän hätään löysin. Pidät sitten huolta itsestäsi. Kyllä mä pärjään. Susta tässä pitäisi varmaan olla enemmän huolissaan. Mä niin toivoi, että mun ei olisi tarvinnut elää tällaista päivää. Mä oon pahoillani kaikesta, äiti. Kaikkihan me tehdään joskus virheitä. Eikä sunkaan elämä ole kaikkein helpommasta päästä ollut. Tarvitsetko sä vielä jotain? No olisi itse asiassa yksi juttu. Mutta sä et kyllä tykkää siitä. Ihan mitä vaan. Isabelalle mun lähtö on varmaan aika kova juttu. Vois sä vähän katsoa sen perään. Totta kai. Mä rakastan sua, poikakuva. Ilmoitat sitten heti itsestäsi, kun se on suinkin mahdollista. Kyllä mä pärjään. Ja olet varovainen. Mihin se on menossa? Sulle käy huonosti, jos sä tavat tehdä yhteistyötä! Pitäisikö minun välillä käydä kotona huomassa? En ole lähdössä yhtään mihinkään. Töistä lähettivät sellaisia terveisiä, että voit hyvin pitää pari päivää vapaana. Ai jaa, mä olin kyllä ajatellut, että mä olisin tullut jo huomenna. Mä en löytänyt shalottkisipuleita, niin mä otin tavallisia. Toivottavasti ne käy sulle.